herrojen eli Oriiden maililla lähdetään ratajärjestyksessä: 1 suivikas, 2 marat, 3 bitter, 4 jokivarren kunkku, 5 välähdys, 6 hullumies, 7 kamri, 8 köppinen. Ja takarivin kolmikko 10, Elias Intomieli 11, Metkutus 12, AT Visku lähtöauto liikkeellä. Tämä on Veikkaus Rei Fintoto. Kuninkuuskilpailun toinen osa lähtömailin matkalla, poissa numero 9. Lähtölinjaan matkaa 100 metriä. Lähtö hyväksytään ja jokivarren kunkku tekee sen, minkä on tehnyt ennenkin, eli kiito laukalla auton perään. Jokivarren kunkku laukkaa ja edelleen kielletyllä askelajilla, samoin laukkaa 5 välähdys ja muutenkin epätasainen kiihdytys. Keulapaikan ottaa numero 2 marat, rinnalle 3 vitter ja 3:lla 6 hullumies. Ja nyt ravilla numero 4 jokivarren kunkku, mutta kärkeä perässä sen 50 metriä, välähdys vielä enemmän. Numero 1 suivikas nousee vetämään toista rataa, kun kolmanteen sisälle painuu numero 6 hullumies ja 7 kamri ottaa asemat toisesta ulkoa. Hylätään 4 jokivarren kunkku Jorma Kontio, syynä pitkä laukka. Numero 4 hylätty. Ja taas tapahtuu. Johtavan perässä käynyt 3 vitter nousee vetämään toista rataa. Avauspuolikas Maratin Pekka Korven tahtiin. 21.5. Johtavan kantaan pääsee etenemään 6 hullumies. 1 suivikas matkaa toisessa ulkona, perässään 7 kamri. Tätä varjostaa numero 8 köppinen. Toista rataa 5.10. Elias Intomieli. 6.12. AT Visku. Kolmanteen sisälle numero 11 Metkutus. Ja joukko ajaa takaa 5 välähdys. Puolimatkassa ollaan, hallitseva kuningas poissa pelistä. Valtakunta saa uuden ravikuninkaan tänä vuonna täällä Turussa. Kuka se on? Sitä on vielä liian varhaista alkaa spekuloida, mutta nyt mennään mailin viimeistä takasuoraa. 2 marat edelleen kärjessä, eilisen osalähdön voittaja. 3 vitter vääntää rinnalla, kierros tulee täyteen ajassa 23.0. Toista rataa pitkin toisena, 1 suivikas, mutta ei pidä tuntumaa vitteriin. Näin kolmannelle on pakotettu hyökkäämään numero 7 kamri. Johtavaa seuraa 6 hullumies. 5 kärjestä hieman rakoa. 6:nneksi nousee numero 8 köppinen, kun 11 Metkutus ottaa lyhyen laukan. Seuraavana tulee eilinen yllättäjä 10 Elias Intomieli, mutta eroa kärkeen on 30 metriä. Ja kohti maalisuoraa tullaan siten, että numero 2 marat johtaa. Pekka Korpi ohjastaa ja rinnalla taistelee 3 vitter. Mika Fors tämän takana vaanii. 7 kamri Tuomas Pakkanen, se on joku näistä maililla. Ja kamri jälleen kolmannelle, sisärataa puolustaa 2 marat. 3 vitter toista rataa, marat, vitter, kamri kolmantena. Ja keskeltä kärkeen vitter, mutta kamri tulee vielä maalikameran kuvaan, se on tasaista. Viimeiset 500 metriä, 18.5. Dramatiikkaa nähtiin tässä Oriiden maililla. Antti Ojanperä, jokivarren kunkun valmentaja, näetkö mitä tapahtui? No joo, näin vain. Hevonen meni tosi varhain puomiin kiinni siinä, että oli vähän innoissaan menossa ja näin heti, että tämä ei ole hyvä juttu. Ja sehän laukkasikin sitten jo reilusti ennen linjaa. Että mun mielestä autot lähtisi pikkasen kovempaa, että se olisi hevosilla helpompi lähteä, että ei tarvitsisi sillä lailla venyttää sitä puomiin menoa, niin mun mielestä se olisi parempi. Että se on tosi monesti ongelma monelle muullekin hevoselle, mutta ei siinä, tämä on raviurheilu. Pettymyksen keskellä, voitko jo sanoa, että lähdetäänkö viimeiselle matkalle? No ei, kyllä me uskon, että hevonen on ihan kunnossa ja se oli tosi hyvän tuntunut tuossa alle ja kaikki sillä, että kyllä me luulen, että me käydään silti varmasti ajamassa tuo päätösmatka, että ei siinä sillä mitään. Kiitos. Kiitos. Tasaisessa maaliin tulossa maalikameran kuva on tutkittu ja voitto on numero 3 vitter. Pienso que el sueño para sido no volverá más. Y me pintaba la mano y la cara de azul.